Bö. Tällä viikolla ollaan kurvailtu tällaisella BMW iX2 ja tietysti xDrive 4-veto myöskin on mallimerkinnässä mukana. Ja vähän tällä kävi jo pikkusen koeajamassa silloin Aulin koeajopäivässä ja mä en ehkä ihan hirveästi innostunut siitä silloin, mutta nyt kun tätä on katsellut ja kokenut vähän pidempään, niin ei tää hullumpi ole. Mutta pari juttua. Pientä sellaista takaluukkuongelmaa on ollut ja myöskin tässä ohjauksessa on vähän sellaisia ominaisuuksia, mistä mä en kauheasti tykkää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Hei! Tervetuloa Electric Weekendin näyttelypäivään! 3. päivä elokuuta lauantaina täällä Voikosken automuseon pihassa koeajettavissa sähköautoja, sähköveneitä, sähkömoottorikelkkoja. No, sitä ei voi kyllä koeajaa. Tsekkaa lisätiedot meidän Facebook-sivulta Electric Weekend. Mutta lähdetään taas liikkeelle ulkonäöstä ja nythän tää on siis, voisi sanoa varmaan tuohon B-pilariin asti aika sama auto kuin on iX1. Eli koetaulut, keulat, tekniikka on aivan identtinen, että nyt ne erot tulee sitten tuolta peräpäästä. Eli takana on sitten tällainen luiskaperä, eli tällainen kupeemainen SUV-hän tää silloin on. Pituutta on myös jonkun verran enemmän, että oliko 6 senttiä enemmän pituutta ja sehän tulee niinku tuohon tavaratilan pituuteen sitten se lisämitta. Ja siellä onkin ihan hyvin tilaa, että tää on erittäin käyttökelpoinen tavaratila tällaiseen normaali elämään. Sinne menee kivasti laukkuja, lattiapinta-ala on hyvin ja se on hyvin käyttökelpoista tilaa. Ja nythän tämä tietysti on tätä BMWn uudempaa ehkä muotoilulinjaa, että tässä on enemmän tällaisia teräviä särmiä, kun ehkä ne vanhemmat oli sellaisia lihaksikkaita, pullistettuja, niin tässä on sitten ehkä enemmän tällaista kanttia ja särmää. Ja keula on tosi korkea tietysti, kun SUVista on kyse ja BMW-tapaan munuaiset tai majavahampaat on aika isot ja nyt siinä on myöskin tässä autossa valaistu se kehys siinä etumaskin ympärillä ja mun mielestä se tekee kyllä sellaisen ylellisen vaikutelman, että mä tykkään, että se on ihan hyvä varuste. Luultavasti se on lisävaruste, että siitä joutuu sitten vähän maksamaan. Mutta kyllä se pimeissä näyttää aika vaikuttavalta. Ja valoissa on monenlaista särmää ja kanttia. Ja perän muotoilu, mun mielestä se perä vaikutti mun silmään silloin aluksi, kun mä näin ekan kerran vähän oudolle. Mutta nyt kun siihen on silmä tottunut, niin se on kyllä aika kiva, tyylikäs suorastaan. Ja muutenkin tätä autoa nyt kun on joutunut tässä katselemaan pidemmän aikaa, niin siihen jotenkin silmä tottuu. Ja nyt tää punainen väri ja noi vanteet, niin mun mielestä tää on aika näyttävän näköinen. No sitten tää sisusta, tämähän on siis koetaulun osalta mun nähdäkseni täysin identtinen sen iX1 kanssa. Eli tässä on leveä näyttö, siis 2 näyttöä rinnakkain tuollaisen kaarevan lasin takana ja vaakasuunnassa sitten tää keskinäyttö. Ja sitten löytyy vielä huudi tuolta kuskille. Ja hyvä niinku tyylikäs tarkka grafiikka, mutta valikorakenne on kyllä, aina joutuu opettelemaan sen uudestaan. Ja vähän tuntuu, että siinä olisi jotain muutoksiakin tapahtunut nyt i4 nähden, että tämä on vähän uudempaa versiota. Ja sitten keskikonsoli on vaan tämmönen uloke täällä. No on siellä joku tuki tuolla apukuskin puolella. Ja sitten toi on vähän outo mun mielestä tuo puhelimen latauspaikka, koska se on ihan tällainen valtavan iso. Ja sitten siinä on kuitenkin vain yhdelle puhelimelle se latauspaikka. Kyllähän siinä niinku 2kin mahtuisi, mutta sitten niille ei ole kuitenkaan oikein tilaa. Mutta hyvin on säilytystilaa täällä käsinojan alla. Ja ergonomia on kyllä tosi hyvä. Siis penkit on ihan huippuhyvät. No ei nyt sanota ihan niin kuin huippu isojen autojen luokkaa, mutta tähän koko luokkaan niin ihan parhaimmista. Sivuttaistukea on. Etureunan syvyyssäätö löytyy nyt näistä penkeistäkin ja säätöjä on riittävästi. Ja istuinasento on hyvin ryhdikäs, tällainen koulumainen pystyasento ja mun vartalolle tää kyllä sopii hyvin.
Ja myös käsin nojaa löytyy ja ratin saa riittävän lähelle, että tässä saa hyvän ajoasennon. Ergonomian suhteen ei ole kyllä valittamista. Materiaalit on niin kuin pääsääntöisesti tosi laadukasta, ei ole sellaista kovaa muovia. No ehkä nyt tällaista viirumuovia tässä on, vähän niin kuin PYD-siilissäkin oli. Mutta tämäkin nyt on ehkä vähän laadukkaamman tuntusta, että tässä on ihan tällaista sormin tunnusteltavaa struktuuria. Mutta ainut sellainen pieni miinus, mitä on nyt sanonut jo näissä aikaisemmissakin koeajoissa, niin osa näistä painikkeista, niin nämä on hyvin tällaiset muoviset. Siis toimii tosi hyvin, ergonomisesti taas hyvät nämä, kun ei ole niitä kosketushipasujuttuja, vaan ihan kunnolla pitää painaa tätä painiketta. Ne toimii hyvin, mutta ne on vähän halvan näköisiä. Ja takapenkilläkin on niinku ihan kohtalaisesti tilaa, että kyllä sinne nyt pari aikuista mahtuu, mutta ei tämä nyt mikään valtavan hyvä perheauto täyskasvusille ole, että lapset varmasti on ihan tyytyväisiä tuolla. Ja pieni kohouma löytyy sitten tuosta takapenkin lattiastakin, että siellä on vielä sitä kardaanitunnelin jäännettä, koska tätähän myöskin polttomoottoriautona edelleen myydään X2. Ja tässä nyt löytyy myöskin tällainen iso kattoikkuna. Tämä ei ole kuitenkaan avattava, eli se on sitten vaan lähinnä valoa sieltä saa lisää ja tunnelmaa takapenkkiläisille. Ja tavaratila tosiaan niin hyvän kokoinen, hyvän muotoinen. Tietenkään nyt ehkä sellaista jääkaappikuljetukseen toi kupeperä nyt ei anna sitten semmoisiin kantikkaisiin isoihin tavaroihin, mutta aika harvoinhan niitä tarvii kuitenkin kuljettaa. Ja vetokoukkuhan tähän tietenkin saa myöskin, niin sen voi hoitaa sitten ne kuljetukset sillä peräkärrylläkin. No sitten ehkä siihen tekniikkapuoleen ja ajettavuuteen. Tässä on siis neliveto, 313 hevosvoimaa ja se toimii hyvin ja todella jämäkkä nyt tämä alusta, että tämä taitaa olla nyt joku M-Sport-versio, niin tässä on ehkä vielä vähän jäykempi alusta ja sitten nuo isot vanteet. Ja nyt sitten muuten tämä ajettavuus on mun mielestä ihan hyvää BMWtä, mutta tämä ohjaustuntuma odottaisin siltä kyllä vähän enemmän. Että tässä on sitä samaa vetelyä, mitä oli siinä iX1:ssäkin havaittavissa tällaisilla matalaprofiilisilla renkailla. Et varsinkin vedättäessä niin tämä ratti on täysin holtiton. Että voisi sanoa, että hyvissä etuvetoautoissakaan niin se vetely ei näillä tehoilla ole yhtä paha kuin tässä. No BMW on nyt sitten jossain piireissä myös tunnettu siitä, että se on aika tarkka noiden rengaspaineiden suhteen, että niillä voi olla aika suuri merkitys siihen vetelyyn, mutta ohjaus on mun mielestä BMWksi vähän nyt liian rauhaton, että tämä ei ole ihan nyt BMW-tasoa mun mielestä. Te saatte olla tietenkin eri mieltä ja varmasti omistajat onkin eri mieltä, koska on jo valintansa tehnyt, mutta tällaisen havainnon mä oon tehnyt, että te, jotka ette ole vielä päätöstä tehneet, niin kokeilkaapa, käykää koeajamassa autoa ja todetkaa itse, että oletteko samaa vai eri mieltä. Erityisesti jos on uranen tie ja lähtee vedättämään, niin tämä niinku vetelee ihan mihin sattuu. Et pitää kyllä olla aika napakka ote tähän ohjauspyörään, jos haluaa kiihdytellä. Nelivetoseksi autoksi niin liian paljon vetelyä. Mutta muutenhan täällä on kyllä kiva ajella tällaista normiajoa, niin tässä ei ole niinku mitään ongelmaa. Ja kyllä reippaammatkin vauhdit, niin tämä alusta nielee tosi kauniisti. Mutta joidenkin mielestä varmasti nyt tämä alusta voi olla liian sporttinen tai vähän liian kova. Ja toisille varmasti just hyvä, että jos sellaisesta jämäkästä ajosta tykkää, niin silloin tämä on hyvä. Ja jos haluaa olla vähän ohjasta, ja nyt kun on tasainen asfaltti, niin ei tule vetelyä, mutta sitten kun on vähän epätasasta, niin on kyllä aika paljon. Joo, sitten tästä löytyy myös tällainen boost-toiminto, eli täältä ratin takaa täällä on yksi tällainen siiveke, ja siitä kun painaa, niin sitten on 10 sekuntia on niin kuin ilmeisesti kaikki tehot käytettävissä, ja se myös muuttaa ton kaasupolkimen vasteen herkemmäksi. Et siinä on niinku semmoinen, että silloin se on varpaillaan sen 10 sekuntia, että joko mennään. Varmaan tosi hyvä, kun ollaan jossain liikennevalokiihdytyksissä tai ohitustilanteissa, niin silloin se saadaan nopeasti se kaikki tehot, jos ollaan vaikka ekomoodissa tai tuossa normaalimoodissa, niin
voidaan hypätä niin kuin tästä efficient-moodista sitten tuohon sporttiin vähän niin kuin sillain ohituskaistan kautta, eli läpyskä kerran pohjaa ja sitten kaikki tehot on käytettävissä hetken 10 sekuntia. Ja sitten ehkä näihin sähköauto-ominaisuuksiin, niin tässähän on vähän reipas 60 kilowattituntia sitten akkua käytettävissä, mikä on ehkä tähän luokkaan vähän niukka, mutta sitten kun katsotaan tätä kulutuspuolta, niin sitten se on kuitenkin ihan riittävä, koska tämä kuluttaa yllättävän vähän. Eli nyt on tämän päivän kulutus latauksesta ollut 16,9 tällaista 80 tietä. Nyt ihan pidemmältä aikaväliltä. Tämä on nyt 1300 kilometriä. Tässä on nyt joku muukin ajellut 18,2. Niin on kyllä hyvät lukemat, että siihen nähden niin se 300 kilometriä tälläkin akkukoolla ihan helposti sitten tulee ajettua. Niin motorikulutukset pysyy muuten kanssa tosi kohtuullisena siinä 20 kilowattitunnin korvissa. Saattoi olla nyt tietysti taas myötätuuli, niin se tietysti vähän jelppaa, mutta ei ainakaan mitään dramaattista huonoutta siinä kulutuksessa. Eli latausnopeuttakin löytyy ihan kivasti ja yhden polkimen ajoa löytyy ihan niin kuin pysähdyksiin asti. Niin kyllähän tässä niin kuin sähköauto-ominaisuudet on aika hyvästi kohdallaan tässä autossa. No sitten tietysti voi sitä hintaa miettiä. Tämä taas lähtee jostain 63 000 eurosta. Ja nyt sitten kun huomaan, tullaan tähän huonompiasfalttiselle tielle, niin tämä melutasohan nyt nousi aika paljon. Eli tätä melua tässä autossa on kyllä myöskin, rengasmelu on aika paljon. Ja se on sellaista niin kuin selvästi sellaista rengashuminaa. Se ei ole niin kuin alustaääniä, vaan rengashuminaa. Ja välillä oikein tuntuu, että ne renkaat jotenkin alkaa soimaan. Ja samaa huomasin joskus aikanaan siinä iX3. Että en tiedä sitten, auttaisiko tähän vetelyyn ja tähän meluun, jos olisi vähän erilaiset renkaat. Varmasti ainakin jos olisi korkeampi profiiliset renkaat, niin sitten olisi enemmän sitä kumia, niin se varmasti pienentää ääntä. Eli mun suositus on kyllä, että nyt ehkä menisin enemmänkin mukavuus edellä ja valitsisin vähän pienemmät vanteet tähän autoon, jos haluaa mukavuutta. Tietysti joutuu ulkonäöstä valitettavasti vähän tinkimään, että onhan nämä hyvän näköiset vanteet, ei siitä pääse mihinkään. Mutta 63 000, tämä on kuitenkin aina nelivetonen, ominaisuudet on kohdallaan. Et ei tässä nyt niinku varsinaisesti mitään suurempaa vikaa ole, että kannattaa käydä koeajamassa ja sitten miettiä mitä voisi olla ne vaihtoehdot tähän hintapisteeseen. Mutta jos haluat laadukkaan sisustan, aggressiivisen ulkonäön, laadukkaasti tehty auto, niin kyllähän tässä on aika hyvä vaihtoehto pienemmän perheen tarpeisiin. Ja kuitenkin tästä autosta löytyy kaikki ne ominaisuudet, mitä suomalainen nyt yleensä tarvii vetokoukkua myöten, niin ei tässä varsinaisesti sellaista mitään suurta hankinnan estettä voi olla tässä autossa. Käykää koeajamassa, käykää kommentoimassa, mitä mieltä te olette tämän auton ulkonäöstä ja ominaisuuksista. Onko ne hintaan nähden linjassa vai onko taas 10 000 hintaa liikaa tässäkin autossa. Ja käykää tykkäämässä videosta ja käykää tilaamassa kanava. Se auttaisi tämän kanavan toimintaa, koska silloin saadaan lisää uskottavuutta, kun on enemmän tilaa ja niin saadaan nopeammin hyviä uusia autoja koeajoon, kun on enemmän presenssiä ja katsojakuntaa, niin myöskin maahantuojat luovuttaa niitä autoja sitten vähän herkemmin ja siellä listan yläpäässä. Mutta me palataan seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi! Joo, täällä takaluukulla on nyt selvästi joku ongelma, tää ei nyt mene kiinni. Ja kun se kanittas vähän tästä reunasta. Ei mene kiinni. Muuta kuin väkisin.